pistettyä äijät silloin kerran, kun mentiin pikkujouluihin, niin Siiran piti tuua ne. Mie en muista. Elää keskeytä Siira kaiken aikaa. Mie en muista. Kato, kun Siiran piti tuua ne tonttulakit ja Siira unohti tuua ne. Mie muista niin. On vähän paha. Vappu nenät toi Siira. Niin, on vähän paha. Samat kekset, mit siemärit sinne kinkku- ja lanttulaatikkoon. Niin kuin mie kaavuin. Ei kun se oli vähän lökissä. Niin, mut se oli eri juttu. Se oli vähän paha. Vähän paha on se. Ei mun lauduta vähän pojaa. Panna tuo poika soittu. Mie saata polkutella. Siitä nää kapuulla. Pikku terveiset, joulu terveiset, pikku joulu terveiset. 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 Aika hito hyvin. Aika hito hyvin. Vaikka ei ollu Ville. Ei tää oo Ville. Tää on se äijä sit syysterve. Niin, se pitkä tukka. Niin, tää on se Dani Kotti. Ja Ville on niin paljon niin, hytti. Joo, niin. Se on se hytti. Kiitos ryhmälle myös. Hyvä soho. Kiitti. Jäs sä sinne. Me jään tähän valmiiksi. Mä oon sit maanantai valmiiksi.